Kiitos Sirkka ja kiitos Mikko Kosaselle myös puheenvuorosta. Nyt on tilaisuus esittää kysymyksiä ja kommentteja. Pyysin, että Sirkka Hautajärvi jäisi tähän eteen ainakin vastaamaan osaan kysymyksistä. Ja sitten jos strategiaryhmän muut jäsenet haluavat vastata, niin meillä on täällä muutama mikrofoni, joka kiertää. Eli lattia on avoin. Pyytäkää puheenvuoroja ja sanokaa, esitelkää itsenne, kun alatte kysyä. Olkaa hyvä. Siellä ensimmäinen puheenvuoro. Jukka Talvitie, biologian ja maantieteen opettajaliiton puheenjohtaja, mies, joka ei osaa sanoa ei. Haluaisin kommentoida, että tämä on todella huikaiseva kyllä tämä strategia, ja jos tämä jotenkin vielä jalkautuu, niin tulevaisuuden näkymät on aivan loistavat. Ja semmoinen näkökulma, me jotenkin tietysti tässä ollaan, ehkä tämä on juuri oikea hetki huomata, että tämä meidän ala, jossa kvartaali on sukupuolen mittainen 25 vuotta, niin tämä on aika heikosti tässä kohtaa edustettuna. Sikäli myönteistä, että mehän ei tarvita mitään erityisiä resursseja, meillä on opetusalan hallinto, meillä on aktiiviset ja ammattitaitoiset opettajat kouluissa. Ja toivon, että nyt tässä kohtaa, kun tätä ruvetaan jalkauttamaan ja tämän viestintäkampanjan myötä, niin meidät otetaan huomioon. Tässähän ei jäseninä ollut muuta kuin asiantuntijoina oli opetushallituksesta tässä työryhmässä, mutta se ei ole mikään voite eikä suinkaan puute tässä kohtaa. Me edustetaan yleissivistävää opetusta. Siellä biologia, tai itse anteeksi, maantieto ja maantiede on ainoat oppiaineet, missä keskeisesti käsitellään luonnon ja ympäristön vuorovaikutusta. Siellä luonnonvarat näkyy jo tällä hetkellä sisällöissä, ja nyt kun opetussuunnitelmatyö on perusteiden osalta käynnistymässä, niin mä toivon, että siellä vielä terävöitetään tätä luonnonvara-ajattelua, koska se koko yhteen sen, mikä koulussakin näkyy, että sektorit ei kohta, siellä on ne ympäristöongelmat, siellä on teknologiaa, sitten on ihminen, ja kuitenkin se keskiö, punainen lanka, tämmöisen ehkä useimmille helpon kokonaisuuden voisi muodostaa nämä luonnonvarat, kuinka me käytetään niitä meidän hyvinvoinnin hyväksi ja se, miten me käytetään niistä, vaikuttaa siihen meidän ympäristöön. Biologian opettajat on tämän kestävän kehityksen kanssa pyörinyt jo ainakin 70-luvulta asti, sen pitemmälle en itse muista. Ja biologiassa sitten tämä meidän ehkä keskeisin luonnonvara sekä fyysisesti että henkisesti on metsä, joka sopii sitten myös biologian opetukseen. Mutta ihan varhaiskasvatuksesta ala-asteet, yläasteet, lukio. Ja luonnonvaraopettajien edustaja täällä onkin, että ammatillinen koulutus, siitä mulla ei ole käsitystä, sitten puhumattakaan korkea-asteesta. Me esimerkiksi ollaan hyvin mielellään yhteistyössä jatkossa, metsäyhdistys onkin meidän tärkeimpiä yhteistyökumppaneita, niin mukana kyllä sitten tuomassa tätä kouluihin. Ja varmasti tietysti tämän alan hallinnon alan viranomaiset ylipäänsä. Mutta toivotaan, täällä mainittiin nuorisolle suunnatut kampanjat. Koulut on kuitenkin se, missä voidaan tehdä määrätietoisesti, pitkäjänteisesti näiden kampanjoiden lisäksi. Ja siellä on jo me opettajat, joille maksetaan ihan hyvää palkkaa. Nyt varmaan erotetaan meidän ammattijärjestöstä. Ja täällä olikin näissä muutosalueissa, tässä ennakointi ja integroiva osaaminen, niin siellä nyt mainitaan koulutus, mutta tämä ei ole mitenkään keskiössä tässä raportissa. Ja sitten oli tässä näissä osaaminen ja viestintä, niin siellä myös. Joo, siellä mainitaan lasten ja nuorten tieto jossakin kohtaa on, myöskin. Kyllä, joo, löysin ne kyllä sieltä, joo. Mutta saa varmasti kaikki pedagogiset opettajajärjestöt niin olla mukana samoin kuin nämä viranomaiset. Mm. Kiitos. Joo, kiitos tosiaan erinomaisen paljon. Yhteistyötarjous täytyy ottaa ilman muuta vastaan, ja nämä olivat tärkeitä näkökohtia. Ja tässä opetusmateriaali tietenkin tulee keskeiseksi, että miten saadaan sellaista opetusmateriaalia, joka tukee sitten opettajien työtä. Joku porukka täytyy saada tuottamaan sitä materiaalia. Ihan siellä takanurkassa on seuraava kysymys. Jouni Nissinen, Suomen luonnonsuojeluliiton ympäristönsuojelupäällikkö. Mä siitä huolimatta, että luonnonsuojeluliitolla tosiaan on ollut kanssa ääni tässä luonnonvarastrategiassa ja sen suunnittelussa, niin mä
kuitenkin uskaltaudun täällä kommentoimaan. Mun mielestä tämä on positiivista, että tämän strategian voi ainakin lukea niin, että tässä nyt entistä enemmän avataan ovea sille, että ympäristöhallinto, luonnonvarojen oikeasti kestävästä käytöstä huolestunut osa valtionhallintoa pääsee vaikuttamaan siihen, miten hallinnon muut sektorit käsittelee ja käyttää luonnonvaroja. Että tähän astihan maa- ja metsätaloussektori ja yhtä hyvin ehkä sitten maa- ja kiviainesektori on aika mustasukkaisestikin pitäneet kiinni siitä, että ympäristöhallinnon rooli on pidetty mahdollisimman pienenä. Ja toivotaan nyt, että tämä strategia nyt sitten muuttaa lopulta tätä tilannetta oikeaan suuntaan. Ehkä semmoinen yksi kysymys, mikä tästä nyt nousee, ja tämä voi olla ehkä myös ihmettely, niin on se, että Suomessa siitä huolimatta, että on ollut tiedossa, että tämmöistä strategiaa laaditaan, niin meillä on lähdetty tätä kansallista suostrategiaa jo laatimaan, että se käynnistettiin tuossa alkukeväästä tai talven aikana jo ennen, vaikka tiedossa, että tämmöinen strategia on tulossa, ja kuitenkin soiden raaka-aineet, turve fossiilisena polttoaineena, niin ja fossiilisena aineksena, niin se olisi erittäin hyvin sopinut tähän mineraali- ja kiviainestrategiaan. Että sikäli, tämä on ehkä kysymys, että miksi ei tätä ole jo huomioitu, kun luultavasti on ollut tiedossa, että tämmöinen laajempi luonnonvarastrategia on tulossa. No niin, ensinnäkin tähän eri sektoreiden väliseen mustasukkaisuuteen, niin sehän oli ryhmässä ihan yksi keskeisimpiä havaintoja, että päästiin siitä sektoriroolista irti, eikä puolustettu revirejä, vaan lähdettiin yhdessä katsomaan, että miten voidaan mennä eteenpäin. Ja toivottavasti tämä, mitä Jouni Nissinen kuvaili, on nyt taakse jäänyt tämä aikaa, tämä eri hallinnonalojen mustasukkaisuus. Tosin se on ylioptimismia, mutta sitä varten tarvitaan se koordinaatioelin, joka panee asioita vähän laajempaan perspektiiviin. Tämä strategiahan ei poissulje sektoristrategioita, päinvastoin se kannustaa niitä tekemään sekä alueellisia strategioita että sektoristrategioita, mutta toivottavasti se vaikuttaa niihin sisältöihin, että ne ottaa huomioon ne asiat, mitkä tässä on, mutta en tiedä, onko täällä ketään paikalla, joka suostrategiasta osaa sanoa. No niin, olkaa hyvä. Marttila ilmoittautuu. Joo, Veikko Marttila maametsäministeriöstä, tuon suostrategiaa laativan työryhmän puheenjohtaja. Totta kai, kun 2 vuotta sitten pyydettiin tällaista strategiaa valtioneuvostotasolta, sitä piti ryhtyä laatimaan, mutta olemme odottaneet kaikkia näitä valmisteilla olevia, on muitakin tuohon kenttään liittyviä mittavia valtion neuvoston tasoisia linjauksia, jotka ovat viivyttäneet tätä valmistelua siitä päästä. Mutta luonnonvarastrategian tämän kansallisen tulo on tietysti johtanut siihen, että olemme entistä laajemmin ajatelleet sitä asiaa. Ja se tosissaan kattaa kaikki suo- ja turvemaat Suomessa. Ja tulee ottamaan huomioon tämän ylisektoraalisen ajattelun, minkä tämä Sitran valmistelema työ, joka johtanee valtioneuvostotasolla sitten mittavaan linjanvetoon, niin tulee ohjaamaan. Suostrategia valmistuu ensi vuoden lopussa, että tässä on hyvin aikaa sopeutua siihen. Kiitos. Mennään eteenpäin. Siinä keskellä oikealla oli seuraava puheenvuoropyyntö. Iltapäivää. Olen Sari Kuva ja toimin yritysvastuun ja viestinnän kouluttajana. Ja ensinnäkin kiitoksia koko työryhmälle ja puheenjohtajalle hienosta työstä. Tässä teillä työryhmässä sekä asiantuntijoina on kuultu ja ollut mukana yritysten edustajia ja tietysti muitakin taloudellisen vastuunkantajia. Olisin kuitenkin tiedustellut ja tavallaan antanut myös ajateltavaa sitten tämän viestinnän ja jalkauttamisen osalta tänne varsinaisesti tänne finanssi- ja sijoittajapiirien suuntaan. Tuolla vastuullisen yritystoiminnan puolellahan eräs tällainen sparraajaryhmä tällä hetkellä on tämä vastuulliset sijoittajat, YK:n vastuullisen sijoittamisen periaatteita ja niin poispäin. Kuitenkin Suomessa ja muuallakin on paljon analyytikkoja, sijoittajatahoja, jotka eivät ehkä ihan vielä ole yhtä perehtyneitä tähän vastuullisuuteen, globaaliin vastuuseen ja siihen, kuinka pitkällä yritykset ovat jo näitä asioita viemässä eteenpäin. Minusta olisi ainakin hirveän tärkeää, että tämä kohderyhmä otettaisiin mukaan silloin, kun tätä tietoa viedään eteenpäin. Ja olisi mielenkiintoista kuulla, onko tästä asiasta keskusteltu, kun tätä työtä olette tehneet. Kiitos.
Muistaakseni mainitsinkin, että pitää olla muitakin kuin näitä perinteisiä luonnonvarasektoreita, jossa kansainvälisestikin vaikutetaan. Tämä on ihan hyvä pointti. Me ollaan kyllä todettu, että emme voida vain uskovaisia, niin sanotusti uskovaisia valistaa, vaan nimenomaan suunnata sinne epäuskovaisiin ja saada heidät tähän mukaan uskovaisten lisäksi. Että tässä on nyt, kuka käytti, oliko se Mikko, joka käytti jossain yhteydessä tämmöinen valaistunut joukko, jotka täällä istuu nyt valaistuneena tästä luonnonvara-asiasta. Että ja myöskin asiantuntijaverkostossa näytti olevan kovin monia asialle innostuneita, mutta meidän täytyy saada tosiaan ne aktivoitua, jotka ei ole tässä mukana. Muutenhan tämä systeeminen lähestymistapa ja vaikuttavuus ei toteudu. Että tärkeä pointti. Sitten on tässä vasemmalla Jukka Sippola ja sitten seuraavaksi siinä oikealla teillä on puheenvuoro. Jukka Sippola Metsänhoitajaliitosta. Sen uhallakin, että puheenjohtaja Hautajärvi totesi, että ajattelutavan muutos on tärkeämpää kuin konkreettiset hankkeet, niin olisin kovin kiinnostunut näistä mahdollisista konkreettisista hankkeista, mitä tulevaisuudessa tämän strategian jalkautumiseen on sanotaan alustavasti ajateltu. Nehän ovat hyvin tärkeitä, jotta tämä strategia ei jää pölyttymään ainakaan minnekään kaappien pohjalle. Eli ennen kaikkea minua kiinnostaa, että onko keskustelussa ollut minkälaisia sanotaan kehittämishankkeita tai sitten näitä muutosaskeleisiin liittyviä hankkeita, niin tärkeimmän luonnonvaramme, eli tai sanotaan uusiutuvan luonnonvaramme, eli puun suhteen, niin minkälaisia teillä on ollut ihan keskustelussa? Nehän eivät tässä vaiheessa voi olla mitenkään kauhean konkreettisella tasolla, mutta varmaan taustakeskustelussa on ollut mukana jotakin. No puu Suomessa aina näyttelee keskeistä roolia, koska siinä meillä on niin vahvat perinteet ja mehän ollaan niin metsäinen maa, että meidän pinta-alastakin, jos maapinta-alasta lasketaan, niin yli 80% metsän peitossa. Ja siinä tietenkin se, että me saamme puusta enemmän irti, niin se on hyvin keskeinen myöskin tässä jatkossa. Tämä kuitutalous, mikä tuli kerran jo mainittua, niin liittyy muun muassa siihen. Täällä on nyt niin paljon luonnonvarastrategiaryhmän jäseniä kanssa paikalla, että voisitte kertoa näistä omistakin ajatuksistanne tähän liittyen. Täällä on esimerkiksi Tekesillähän oli biorefinery-hanke meneillään, joka luultavasti saa vauhtia, lisävauhtia tästä nyt meidän ajatuksistamme. Täällä on itse asiassa tämä strategia osittain on lähtenyt jo toteuttamaan itseään. Tiedän, että esimerkiksi näitä alueellisia strategioita on nyt lähdössä liikkeelle. Tämä antaa vauhtia monelle semmoiselle, joka on jo liikkeellä, mutta se ei riitä. Tähän ei ole kaikki uutta, mitä tässä esitetään, mutta meidän täytyy kuitenkin voimistaa huomattavan paljon sitä, mitä me tehdään, ja tehdä sitä toisella tavalla paljon integroidummin ja kokonaisvaltaisemmin ja vaikutukset laajemmin tiedostaen ja näitä ainevirtoja ajatellen. Se on aikamoinen muutos. Me ei voida todeta, että me ollaan vaan aika hyviä tässä, koska silloin me petetään itseämme. Tämä on aika iso muutos kohti bioyhteiskuntaa, kohti tämmöistä materiaalikierrätysyhteiskuntaa. Meillä on hyviä siemeniä, meillä on hyviä ituja, mutta ne pitää kastella nyt ihan toisella tavalla. Ja tähän tarvitaan sitä koordinaatioelintä. Kiitos. Sitten tässä oikealla, voitteko laittaa mikkiä sinne menemään eteenpäin? Kiitos. Ja sitten tässä edessä Johanna. Maija Hakanen, ympäristöpäällikkö Suomen Kuntaliitosta. Täytyy onnitella hyvästä työstä. Minusta tässä strategiassa näyttää olevan paljon sellaisia asioita, jotka on ollut vähän hiljaisesti esillä yhteiskunnassa, niin kuin tämä biotalous, kierrätystalous, paikallisuusalueet. Ja ne tässä ainakin nyt nopealla lukemisella tuntuu olevan hyvin, hyvin esillä. On myöskin hyvä ajatus, että täällä on tämä lomake, jossa voi ilmoittautua muutosaskelten toteuttamiseen, mutta itse asiassa koen sen hieman hankalaksi omalta osaltani, kun nopeasti laskin, että 11 näistä 16 kohdasta on sellaisia, jotka on kuntien kannalta täysin relevantteja asioita. Ja esimerkkeinä voi ottaa biokaasutalous, joka minusta on selkeästi mukana ehdotuksissa tai muutosaskeleissa 2, 5 ja 8. Hankinnat, julkiset hankinnat tai rakennuttaminen askelissa 4 ja 6, alueet ja alueiden välinen yhteistyö,
askeleissa 7, 9 ja 10 ja niin edelleen. Eli tosi paljon sellaisia asioita, jotka on kuntien kannalta tärkeitä. Maakunnat on jo tässä hyvin kirjattu eräksi toimijaksi, mutta varmaan jotenkin yhdessä kunnat ja maakunnat ja ehkä jatkossa koordinoivat elimet voisivat vielä erityisesti pohtia sitä, että miten paikallinen taso voisi aidosti tulla mukaan tähän prosessiin. Jos on erittäin positiivista, jos kunnat pohtivat yhdessä nyt omaa rooliaan tässä, koska kunnissahan tapahtuu paljon ja paljon enemmän vielä varmaan pitäisi tapahtua, mutta kiitokset Maija, että otat haasteen vastaan tässä suhteessa ja ymmärrän kyllä sen vaikeuden tässä on. Mutta toisaalta eri kunnat voisi osallistua vähän eri projekteihin ja Kuntaliitto voisi koordinoida sitten sitä omalta osaltaan. Juhani Karvonen, Suomen metsäyhdistys. Ensinnäkin onnittelut työryhmälle. Prosessi, joka lähti meitä liikkeelle, on saavuttanut lopputuloksen, jota emme ehkä silloin aavistaneet. Minusta tämä on todella merkittävä tulos. Minua oikeastaan kiinnostaa, kun mainitsit äsken tuossa, että kansalaiskeskustelu syntyy tiedotusvälineiden kautta. Te järjestitte hetki sitten tiedotustilaisuuden, miten valtamediat olivat siellä edustettuna ja lähteekö tästä kansalaiskeskustelu. Katsoin äkkiä STT:n uutiset tänään tällä hetkellä, niin täällä on ykkösasiana psykologeja liian vähän. Sitten on Tilastokeskuksen luvut tammikuun tuotannon laskusta jyrkästi vuosi sitten ja kolmantena Emma ja Onni ovat suosituimmat nimet. Ei ole luonnonvarastrategista mitään. Haastetta riittää. Me ollaan todella ajan hermoilla, kun uutisotsikotkin on täällä selvillä. Nyt oli siellä takana puheenvuoro vasemmalla. Ole hyvä. Joo, kiitos. Matti Vainio Euroopan kemikaalivirastosta ja olen ollut tässä asiantuntijana mukana. Ja kiitos, että olen saanut olla mukana tässä prosessissa. Strategiasta tietysti on yksi tämmöinen tärkeä kysymys on aina sitten, että miten se sitten toteutetaan käytännössä. Ja ihan äkkilukemalta, niin musta tuntui siltä, että nämä ohjauskeinot puuttuu tästä aika pitkälle tästä työstä, ja mä ymmärrän, että se on aika vaikeaa. Mutta toisaalta, jos puhutaan esimerkiksi biotaloudesta ja kuinka sinne päästään, tai toisaalta materiaalikierron tehokkuudesta, niin erityisesti taloudelliset ohjauskeinot tietysti on ihan olennaisia siinä, joka verotus tai sitten tuet, esimerkiksi investointituet, olisi mukana siinä. Niin oliko se tietoinen valinta, että se jätettiin pois, vai oliko se sen takia, että se on sen verran hankala niin kuin alue ottaa mukaan tähän, erityisesti ottaa huomioon, sit jos tulee tämmöinen koordinaatioyksikkö jatkossa, niin se tietysti joutuu ottaa kantaa näihin. Puhutaan sitten mistä tahansa verotuksellisista asioista, niin se vaikuttaa heti meidän luonnonvarojen käyttöön. Kyllä täällä joitakin keinoja on esitetty, muun muassa materiaalikiertotalous ja niin edelleen, mutta näiden keinojen ja se tarkempi ohjelmointi, niin sehän jää sitten näiden koordinoivien elinten, siis nyt mä tarkoitan näiden askelten kokoonkutsujien varaan ja niiden kokousten varaan. Mutta tietenkin se, että taloudelliset ohjauskeinot on tärkeät ja kyllä me keskustelimme niistä, mutta se, että kun tämä on kuitenkin tämmöinen orientoiva ja liikkeelle potkaiseva strategia, niin ei näihin yksityiskohtiin tässä strategiassa kovin paljon menty, mutta taustaraportista löytyy kyllä sitten jo enemmän näitä keinoja. Tässä Juhani Karvosesta, vaan joka käytti edellisen puheenvuoron, niin hänhän on melkein tämän prosessin isä jossain mielessä, että kiitokset vaan metsäyhdistykselle, että tässä aikana lähdettiin liikkeelle. Sitten meillä on aikaa vielä muutamalle puheenvuorolle. Kimmo Tiilikainen on pyytänyt. Kiitoksia. Kimmo Tiilikainen, luonnonvarain neuvoston puheenjohtaja, siinä ominaisuudessa tässä strategiaryhmässä mukana. Oikeastaan pari ajatusta, kommenttia täällä esille otettuihin asioihin. Tuossa Jukka Sippola peräsi tätä, että mitä on niin konkreettiset jutut, millä esimerkiksi puupuoli tai metsävarojen hyödyntäminen saadaan eteenpäin. Varmasti niitä konkreettisia hankkeita löytyy pilvin pimein, jos ajatellaan puumateriaalia, niin
tällä hetkellä huolta on kannettu lähinnä sellu, paperi, kartonkin puolesta ja sen tulevaisuudesta. Itse näen erittäin suuria mahdollisuuksia mekaanisessa puujalostuksessa rakentamisen nousun myötä, koska meillä on uusiutuva materiaali, joka on prosessoituna hyvin päästötön verrattuna sitten taas esimerkiksi betonirakentamiseen ja sen suuriin ilmastovaikutuksiin. Edelleen puuraaka-aine kemian teollisuuden raaka-aineena. Oikeastaan puusta saa melkein mitä tahansa materiaa, kun vaan oikein käytetään. Se on sitten kilpailukykyjuttu, että mitä kaikkea kannattaa tehdä. Ja tietenkin sitten puu on todennäköisesti aika monipuolinen energian lähde jatkossa. Ja kaikkiin näihin osa-alueisiin tietenkin, niin ne on sitten ehkä yksittäisiä kehittämishankkeita ja ohjelmia, millä näitä yksittäisiä juttuja viedään eteenpäin. No sitten Sari Kuvaaja otti erittäin tärkeän näkökulman esille, eli tämä miten nyt sitten se kova bisnes- ja finanssimaailma saadaan ymmärtämään tämä luonnonvarojen, sanoisiko ihanuus, mutta myös ratkaisevuus tai kohtalokkuus meidän talouden tulevaisuudelle. Ja oikeastaan nimenomaan tätä ympäristön ja talouden vuoropuhelua tässä tulevina vuosina kaivataan. Ja sitä myös tämä strategiaryhmä on tämän työn kuluessa laajasti ja hyvin monipuolisesti käynyt. Ja se pallo täytyykin heittää ekonomeille sinne suuntaan. Ja tässä puhuttiin näistä eri mittaisista kvartaaleista, niin luonnonvarakysymyksissähän tuo tarkastelujakso on äärimmäisen pitkä, ja se tuo niinku siis sen oman rikkautensa. Oikeastaan heittäisin tästä ympäristön ja talouden kohtalon yhteydestä sellaisen vertauksen, että suomalainen konsensusyhteiskunta on pitkälle rakennettu menneinä vuosikymmeninä sillä tavoin, että esimerkiksi työnantaja- ja työntekijäpuoli on olleet molemmat valmiita tinkimään vähän siitä omasta edusta, jotta se yhteinen hyvä ja kansakunnan vauraus on saatu nostettua. Nyt samalla tavalla tarvittaisiin sitä konsensushenkeä talouden eri näkökulmien ja ympäristönäkökulmien yhteensovittamiseksi, jotta sellaisesta vastakkainasettelusta päästäisiin etsimään niitä aitoja synergioita, joiden varaan sitä kestävää taloutta voidaan rakentaa niin, että voidaan edes unelmoida niistä muutamankin prosenttiyksikön kasvuista silloin, kun luonnonvarojen riittävyys parinkymmenen vuoden päästä alkaa oikeasti hirttää kiinni. Vielä, jos sallitaan, niin tässä oli näistä ohjaus keinoista. Siihen todellakin kaivataan sitä koordinaatioelintä. Mutta täytyy sanoa, että eihän tässä olla niin kuin koko maailmaa uudelleen keksimässä, vaan meillä on erittäin paljon prosesseja käynnissä yhteiskunnassa, mitkä käytännössä jo menee samaan suuntaan. Esimerkiksi hallituksen ilmasto- ja energiastrategia, jota eduskunta parhaillaan pui, se on vääntämässä energiataloutta tähän suuntaan. Enempi uusiutuviin nojaavaksi, energiatehokkuutta korostavaksi ja irtikytkentää talouskasvun energiankulutuksen välillä hakevaksi. Meillä on strategisen huippuosaamisen keskittymät esimerkiksi metsäpuolella, energiapuolella, mitkä oleellisesti vie kehitystä tähän suuntaan. Meillä on lukuisia metsäpuolen kehittämisohjelmia, suunnitelmia, strategioita. Meillä on elinkeinoelämän cleantech-brändi, joka taas tuo sen bisnesulottuvuuden ympäristöliiketoiminnan kansainvälistämiseksi ja vaurauden hakemiseksi sieltä. Mutta ennen kaikkea toivon, että tämä strategia jo sinällään suuntaa tulevia tutkimus- ja kehityspanoksia sillä tavoin, että kun aina joudutaan sitten valitsemaan, että mihin niitä yhteiskunnan kalliita veroeuroja laitetaan, niin niitä laitettaisiin sillä tavalla tulevaisuuden kannalta kestäviin kohteisiin, joita tämä luonnonvarastrategia mielestäni esimerkillisesti kartoittaa ja viitottaa tietä. Kiitoksia. Kiitos. Annatko mikin siihen taaksesi? Siinä on itse asiassa seuraava puheenvuoro. Sitten vielä toinen pyydetty puheenvuoro ja sen jälkeen mennään kahvitauolle. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Mä olen Eero Yrjökoskinen, Suomen luonnonsuojeliiton toiminnanjohtaja, ja olisin mielelläni jatkunut tosiaan juuri tästä kansanedustaja Kimmo Tiilikaisen puheenvuorosta, jossa hän peräänkuulutti tätä ympäristön ja talouden vuoropuhelun tiivistämistä, koska siitähän tässä viime kädessä nimenomaan on kyse, siitä miten talouskasvu saadaan kestävälle tasolle, siis myöskin ympäristön näkökulmasta.
tähän saakka perusongelma on ollut se, että talouskasvun kielteiset ympäristövaikutukset ovat jääneet huomioimatta, mistä on sitten seurannut aika isoja ongelmia. Matti Vainio toi tässä esille nämä taloudelliset ohjauskeinot. Se on kieltämättä asia, josta on puhuttu myöskin tämän luonnonvarastrategiaa valmistelleen työryhmän puitteissa aika paljon. Mutta niin kuin voitte arvata, tällaisen kokonaisvaltaisen järjestelmän uudistaminen vaatii kyllä nimenomaan erityisosaamista, valtiovarainministeriön osallistumista ja pitkäjänteistä työtä, johon käsittääkseni Martti Hetemäki verotyöryhmineen on jo ryhtynyt. Mutta tässä ei ole kyse tietenkään pelkästään verojärjestelmän kokonaisuudistuksesta, vaan ylipäätään tällaisesta kokonaisvaltaisesta porkkana- ja keppijärjestelmästä, jossa yhtäältä tuetaan luonnonvaroja kitsaasti käyttävää teknologiaa ja kulutusta, ja toisaalta sitten rangaistaan sellaista toimintaa, joka saastuttaa, joka kuluttaa luonnonvaroja runsaasti. Toivon todellakin, että seuraavan vuoden tai kahden kuluessa me saadaan tästä sitten nykyiseltä hallitukselta sellainen esitys, josta sitten voidaan käydä myöskin asianmukainen keskustelu seuraavan eduskuntavaalin kynnyksellä. Kiitokset. Sitten vielä Sirpa Kärkkäinen. Laitatteko sen mikin taas sinne menemään? Kiitos. Mä oon Sirpa Kärkkäinen, Suomen metsäyhdistys. Mä päätän tämän keskustelun ympyrän, eli Jukka Talvitie aloitti sillä, että perusopetus on tärkeä asia, missä näitä asioita viedään eteenpäin. Ja Hautajärvi sanoi, että oppimateriaali on tärkeää. Se on aivan totta, mutta minusta nyt on tuhannen taalan paikka, sillä opetussuunnitelmia ollaan perusteita muuttamassa. Työ on nyt käynnistynyt. Ja minusta silloin siellä voisi olla tämmöinen luonnonvara-ajattelu, niin punainen lanka monissa oppiaineissa. Eli olen samaa mieltä, että se on merkittävä asia, ja sitä kautta tulee myös se uusien emmoja ja onneja, kun ne nyt oli sitten, niin heidän ajatteluun jo luontaisesti sieltä perusopetuksesta tämä luonnonvara-ajattelu. Hyvä. Kiitos paljon kommenteistanne ja kysymyksistänne. Kiitos Sirkka Hautajärvelle. Nyt on tosiaan tuolla alakerrassa linnanpihalla kahvit, ja jatkamme tässä 3:30.